Miksi oman arkkityyppinsä tunnistaminen on niin tärkeää, Karita Nyberg? Kun tiedostat, mikä on sinun luontainen vahvuusalueesi, eli arkkityyppisi, niin saat elämäsi paljon parempaan hallintaan, eikä sinun tarvitse käyttää roolihattuja, jotka uuvuttavat ja pahimmillaan vie burnout-lomalle. Itse olin rajoilla, kun huomasin, etten ollutkaan tuntenut, kuka oikein oli. Arkkityyppi on 7, taitaja, tarinoija, avustaja, pappi, soturi, kuningas ja tutkija. Mikään ei ole parempi tai huonompi, mutta on kovin erilaisia ja tunnusmerkit ovat erilaisia. Tässä lyhyt avaus, miten ne eroavat. Taitaja on luova, ideoiva, haluaa erottua joukosta. Tarinoijan tulistaa siitä, että saa meidät hyvälle tuulelle, vitsiniekka, hauskuutta ja ilmapiirin luoja. Avustaja on se hiljainen, ystävällinen huolehtija, joka katsoo, että asiat tulee hoidettuksi. Pappi haluaa parantaa maailmaa ja kaipaa missiota, jossa voi jotenkin tehdä asioita eettisesti hyvällä tavalla. Soturilla on tärkeää saada asioita valmiiksi. Ruksi päälle, hoidettu ja seuraavaan putkeen. Organisoija. Kuningas puolestaan haluaa kyllä tässä tulee tehdyksi, mutta kuka voisi tehdä puolesta? He ovat johtajia, jotka haluavat jakaa asioita muille. Mielellään luoda hoviväkeä. Tutkija on diplomaatti, asiantuntija, hyvin sovitteleva, kävelevä tietopankki. Kaikki nämä 7 arkkityyppiä ovat kussakin meistä, mutta muutama niistä on täysin keskeinen sinun hyvinvointisi kannalta. Mitkä ovat sinun arkkityyppejäsi? Selvitä.